No niin. Nyt on mun kammat tuolla autossa. Aamukahvia tässä vielä kattelen, kaikki tavarat on. Katellaan vähän keliä. Pikkusen sumusta. Ja miten tuo näkyy sinne, niin Kustaviin mahdollisesti. Kustavi suuntaan ollaan menossa ja ihan nättiä keliä. Etelästä tuulee 3 metriä sekunnissa puolipilvistä aurinkoista. Koko päivä on nättiä. Eilen luvattiin vielä ukkosta puolille päiville tänne. Katsotaan, kuin meidän käy. Mutta tosiaan juo rauhassa aamukahvit ja sitten lähdetään hakemaan Nikoa ja sitten lähdetään. Tuohon mennään Nikolla samanlainen rengas vielä, niin siihen päälle paiskataan. Hyvin mahtuu, 2 rengasta Mersu. Noni, kamat on autos ja Niko on tossa ja Kustavi suuntaan mennään. Katsotaan mitä saadaan tänne aikaiseksi. Autoa vaan olisi ihan kiva pistää tuonne virtalukkaan, niin päästään settipäin. Ei mitään, rannas nähdään. Noni, vitosluokkalainen show käy langi. Ja sammakko. 10 minuuttia on kalasteltu eikä mitään. Kaislikosta kuuluu kyllä ääniä, mutta saapa nähdä, mitä päivä tuo tullessa. Sieltä se sammakko tulee ilman kaveria. Noin. Uudet räpsätkin on täällä koeajossa. Extremet. Vähän riippuu miten päin toi sammakko osuu veteen. Onko se niinku popperi vai onko se sellainen sukeltava vai silleen. Mut katsotaan. Täältä aina 10 metriä leveä tasku, niin heitot on lyhkäsi. Tuolla Nikokin on tulossa tänne. Tämmöstä. Noni. Kiinanvapa ja sammakko ja se katkesi. Se ei paljon kestä. 1,5 kilon hauki ja vapaa poikki. Se on semmoista. Onneksi on romuja mukana, niin jatketaan toisella vehkellä. Eka vapaan pätkä ja tuosta poikki. Niin eurolla saat euron vehkeet. Toki nyt vedin ihan silleen, mutta ei pitäisi tosta mennä poikki. Niin joo, kiinankeppi meni poikki ja sillä saatiin nyt kalaa ja tää oli sitten seuraava tavoite, että täällä saadaan kalaa ja tuolla on tuonne yksi ropeilipää, kun ei ole saanut vielä mittaa. Sinne meni kaislikon reunaan. Tämmösiä taskuja täällä tulee koluttua. Kiva sotku. Noin. Kaislikossa kuuluu ääntä, mutta ei ihan kauheasti yhteistyöhalukkaita kaloja on meille ollut. Mut päivää vasta alussa. 1,5 tuntia ollaan oltu vesillä. Jaha. Niko sai
munat pois padasta. Se on vähän niinku hauki, mut pikkusen pienempi. Kokeillaan tämmöstä vähän nopeampaa uittoa, jos se toimis, mutta tänne ei oo toiminut oikein mikään. Katsotaas, kauhean vonkalle toi Nikonkala. Melkein näkyy tänne asti. Ei tule tällä kertaa mitään. No, tää tämmöstä. Tää me ollaan nyt oltu sitten 3,5 tuntia vesillä ja nyt meillä on molemmilla yksi kala. Seuraava suunta. Meillä on tuolta Kaislikon läpi. Lähdetään tuonne Vapoja osoittamaan suuntaa tuonne. Otetaan pienet eväkset. Katsotaanko Niko kalasta. Ääntä kuuluu tuolta Kaislikosta kyllä, mihin Niko heitti. Joo, kuuntelin kanssa. Nätti, sulla on vittu. Äkkiä ottaa tää, meni niin keskeltä linjaa kuin olleen voi. Perhot tulee, mutta ei kala. No toi ropeilipääkin on saanut yhden kalan jo. Vihdoin ja viimein. Mä olen ensimmäinen. Neljä tuntia ollaan oltu ja molemmille yksi puikkari. Mennään katsomaan tuonne Kaislikon sisälle, mitä sieltä löytyy. Tämmöisessä paikassa pystyy kalastaa perholla, mikä on sidottu tälle näin. Ei jää noin kaikki ruohot kiinni, vaikka ruohot ihan pinnassa. Täällä on vettä joku 60 senttiä. Ahveni ollaan nähty, mutta ne on ollut 10 senttisiä, mitä tässä näkii. Pikkukalaa täällä on tuommoista 3-4 senttistä ja 10 senttistä. Mutta ei, tuossa läpi kun tultiin, niin nähtiin vähän jotain isomman kalan lähtöjäkin, mutta ei mitään jättiläisten lähtöjä. Kun ei tuolta ulkoa tullut mitään, niin tultiin tänne ja katsotaan vähän, mitä täällä tapahtuu. No niin, ihan mukavata. Noin. Jaha, pikkukala tyyppii mun sammakon vieressä. Jaa, Niko sai kalan tuon. Mä en oo vielä täältä saanut. Ja taas solmus. Mut niin kuin näette, niin tuolta se tulee ruohojen keskeltä toi, eikä jää yhtään ruohoa tuohon. Mut silti ne on sopivan pehmeä noi peurankarvat, et hauki jää siihen kiinni. No niin, nyt se kamerasta on siima. Ei mennyt perivasta, mutta mä vitti liikkuu, niin kuin tästä näkyy, kuinka paljon se
pöllyä. Mä yllän tonne reunaan kyllä, kun ei mene siimat solmu. Mä pyörin tässä paikallani ja kalastelen jonkun aikaa. Käännetään vähän tonne. Tullaan kuin sieltä. Tuollakin on kivan näköistä taskua tuolla. No, tää on tämmöstä. Kalastus. Toi hauki hyppäli tuolla pikkukalojen perässä. Yksi heitto ja sammakko kelpas. Niin kuin nyt näkyy, niin siellä on sammakko suussa. Ja ei muuta kuin jatketaan. Otetaan vihreällä. No. Kiitos. Semmottis se sammakko toimii. Meni vähän noin karvat sekaisin. Noin. Taas löytyy neljän jalka. Kaksi kalaa tällä tänään meikäläisellä. Aika messevät tuoksut tulee tuolta, kun sata metriä varmaan polskuteltiin tuolta taskusta pois. Tää on tämmöstä. Nyt mulla on Nikon räpylät, olopoverit. Ihan kivat tuolla merellä, mutta tässä polskiessa, kun on vähän ahasta ja kaislaa, niin haluaisin omat räpylät. Niissä on enemmän potkua. Nää on kevyet tuolla merellä, mutta nää on sen verran löysemmät, niin ei tähän riittää potku tulla kaislikon läpi. Eli taas semmonen pieni tuotearvostelu. Jos haluaa kevytpotkuset räpylät, suosittelen. Kaikki muukin näitä suosittelee. Kivat räpylät. Katsotaan päästään mitään. Kaksi kalaa. Ahventa oli paljon, pikkukalaa oli paljon. Ei mitään ihmeellistä. Vähän niinku muuallakin tää päivä. Ei jää paljon lapsille kerrottava. No, jatketaan taas. Nyt on niinku kala! No, tää voi sanoa jo kalaks, kun niitä aamuisia ei oikein voi. Ajattelin, monta kertaa kävi niinku. Kyllä saa pitää vähän niinku kiinnikin. No, tää on joku kolmonen. Kato, ja mukavasti tuli perho tuohon suupieleen. Niin sinne menee vavankärki veden pinnalla. Häh? Kaislasta, mut sit se olisiko kolmas tai neljäs kerta, kun mä kuvittelin, että on tota ahvenruohoa, mut sit se oli kuitenkin kala. No, vähän aikaa pitää odotella, kun ei tuu vaikka kuivettä. Mennään tuolta räpyylöitä täältä joka paikasta. Alkuun luulin, että on isompikin, mutta ja tääkin, kun mä tässä pyörin, niin mä itse pyöritän räpylöillä silleen, ettei siimat mene solmua, ettei toi kala mua mihinkään vie. Mut on toi. Silleen, että jos tota vapaa katto vähän aurinkopaista käännetään toista päin, niin kyllä mä vapaas näkee, että kyllä mä nyt niinku kohtalaisen tiukkana sitä pidän. No ei vieläkään. No niin. Nyt jos tosta sais perhosta kiinni. No sitä on joku isompi purrut tuolta. Tuolla on kyljessä reikä. Noin.
On se 3,5-4. Ihan siisti. Tuommoinen. Kesänelkku. Noin. Jes, mun päivä on pelastettu, vaikka se nyt oli niinku kaksi ekaa oli semmosia vähän pienempi. Mut laitoin tämmösen päähän. Tääkin on sitä hiuskimalle koristetta. Mut mulla on semmonen sinipinkki ollut pelastanut pari semmoista hiljasta päivää ja et on ollutkaan siljainen, niin mä ajattelin, että kokeillaan tätä. Noin, vaikka se nyt oli siellä hauesuussa ja noin. Vähän tuolta vielä pyöräyttää. Niin. Nyt se on oikunen. Yes. Jaha, sieltä tulee taas joku idän pikaju. Melkein sama paikka kuin mistä tuli edellinenkin. Ei tullut ylösästi. Se oli vaan melkein. Aika juna oli, mutta ei ollut mun mielestä mikään iso. Saman kokoinen kuin edellinenkin. Se löi kuin lekalla ranteelle. Mutta hauenkalastus on tämmöstä. Siellä papa taipuu. Katsotaan, miltä se näyttää. Ei ole ihan kurkku, mut ei mikään valtavakaan. Mut. Itäliplokkiin ja perho pois suusta ja kala takaisin jatkamaan omia leikkejä. 1,5. Kakkosen luokkaa. Okei. Tasois olla. Joo. Molemmilla näyttää digitaalinäytöt 3 kalaa. Noin, päivä ruppee olemaan pulkas. 8,5 tuntia karkeasti kalastusta ja polskuttelua. Yhteissaalis 6 kalaa, molemmille 3. 2 sammakolla, 1 surfilla, loput sitten perhoilla. Eli eniten perhoja antoi vihreä sammakko ja sininen hiuskoriste kimalle perho. Mut joo, ei häävipäivä, mutta keli oli komea, seura oli mukavaa, niin ihan onnistunut päivä tämäkin. Olisi huonomminkin voinut mennä. Olisi se voinut huonomminkin mennä. Ja mä sain kokeiltua uusia räpsiä ja Nikon räpsiä ja Kiinan vapa tuli koeponnistettua, se oli ihan paska. Mitäs muuta tästä jäi käteen tästä päivästä? Ropelihattu pyörii huonosti ja... Mut muuten. Ei muuta kuin mennään pakkaa kamat autoon ja lähdetään kotiin. Nonni, ollaan pakattu tavarat autoon ja lähdetään kotiinpäin ajelemaan. Ja... Täällä on vähän tullut vettä, mutta... Toi paikka, missä me oltiin, siellä kellosta katteli sekuntia, 40 sekuntia välähdyksestä jyrinään, niin reilun 10 kilometrin päässä oli ukkonen, mutta siellä missä me oltiin, niin ei tullut pisaraakaan vettä. Aika jees. Nyt sitten jatketaan suunnittelua, että milloin mennään seuraavaksi ja mihin mennään. Niin kahtellaan taas. Ees kertaa. Morjentes. No joo,
Pakko oli pistää vielä tässä kotimatkalla, kun koti on matkaa 2 kilometriä ja vettä tulee ihan kohtalaisesti. Melkein sen mitä taivaalta mahtuu tulemaan. Sadevesiviemärit ei vedä ja rinkkarit hakkaa minkä kerkii. Ja tuuri on joskus mullakin näin, että ei tullut tämmönen kuuro sinne päälle, että se kiersi sen paikan, missä me oltiin. Eli taas samat sanat kuin hetki sitten, eli ensi kertaa. Täällä on vähän vettä vielä näköjään. Tämmöstä. Joskus paistaa aurinko ja joskus sataa vettä ja tosiaan nyt sataa vettä kun mä autot ja aurinko paistui kun olin kalassa. Semmosta.